Hyvä haukku tuossa. Ihan vaaran päältä otti metontua. Tämmönen harvaa männikkö näin jo se linnun tuolla. Ja pistin paukun piippuun ja lähdin lähestymään, niin korpin perkele tuli tuo. En ole ennen nähnyt, että korppi rupesi syöksähtelemään kuin koirahaukku. Niin syöksähteli tuohon, se mehtokin päätti lähteä. Niin Nelli juoksi tuonne perään, vaan mahtoi tuosta vaarasta lentää pois se lintu. Likeillä oli perään, siellä oli 2. Haukku tätä ensimmäistä tänne puuhun. Mä ajattelin, että se meni kauas, niin se tuolla rupesi vaaran päällä pyörimään Nelli ympyrää ja rupesi haukahtelemaan. Niin en perhana ajatellut, että sillä on toinen. Ja oli varovasti tähän kuitenkin menossa, että jääkö se tuohon puuhun. Niin tuli liian huolimattomasti, niin sitten lähti toinen puun latvasta. Oli puusta löytö tuolle toiselle. Että varmaan siinä maassa oli alun perin 2. Ja toinen tuli tähän likemmäksi haukkuun. Toinen jää tuohon vaaran rinteeseen. On täällä mehtoja näkyy liikenteessä. Mutta on kuitenkin nähty. Tämäkin on semmonen pakka, että en ole ikinä käynyt. Vähän ihan summassa kahtelemaan. Täältä löytyy tämmöisiä pieniä rinttuuksia, länttejä, mitä ei ole hakattu. Ympärykset on täällä aika lailla hakattuna. Aina löytyy tämmönen joku herkkupaikka välistä. Siinä se olisi ollut. Nelliä harmittaa. Siinä se oli männyn latvassa. Toinenkin meitä. Tulee Anneli. Tulee. No niin Nelli, etehän meitä. Minne meni? Etsi. Vielä mitä on täällä. Oikein taas onnistuttiin. Kahvitaukkaa pitelin tuossa suoreunassa. Nelli siinä haki omaa lenkkiä ja ihmettelin, kun sitten aika vauhdilla juoksi ohi ja että mikähän sillä on. Ja mietin, että otteko ketuun vai minkä meni suoreunna ja suo yli sitten ja 500 metriä oli matka, että varmaan ketun perässä menee. Ja sitten se alkoi haukkumaan tuossa ja äkkiä termarit, kahvet naamaa ja termarireppuja. Kahtanut, että mitä täällä liikkuu, niin samaan tuosta yli teeriä lenti ja istuttui ihan näköpuihin. Ja sitten Oottasella lähti, kun ne toiset teeret tuli tänne, niin lähti se haukkulintukin tuolta pois. Nelli vähän oli sitten hukassa, että mihin se menee. Tuossa kävi niitä vanhoja jälkkejä kahtelemassa. Ja tässä Oottelin sitten Nellin luokse ohjasin tuonne teeriin luokse. Ja lähti menemään hyvin tuonne vastarintteelle, missä teeri aina suhaatteli välillä ja otin jo tuohon hyvän ampumapaikan ja otin piikille sen teeren ja oottelin tuossa. Oottelin, että Nelli menee tuossa. Haukahtelin vähän, silloin vainut oli siinä ja haukahtelin ja sitten meni näki kiikarista hyvin, kun teeri kaullaan heilutteli ja liikuskeli siinä ja sinne se Nelli pamahti haukku, niin ensimmäinen haukku, niin samoin tein teerilento. Tuli 4 tuossa kaikki, niin kaikki karkasi, että ei kestänyt haukku, ei yhtä. Muuten olisi kyllä mainio, eli tyyntä on ja ehkä aavistuksen välillä tuuli käypi, mutta tämä on tämmöistä tämä metästys. Tavarat on kasassa ja onpahan saanut vettä munat tonttiin. Nyt voi taas kävellä ja lämmitellä vähän.